Eukaristo, puhemies, kiitoksia. Tämä Livia Jarokan raportti on erittäin hyvä raportti. Mä luulen, että kaikki tässä talossa jakavat sen ymmärryksen, että todellakin on aika alkaa toimimaan Euroopan unionin tasolla sen puolesta, että kaikilla on tasavertaiset ihmisoikeudet. Ja romanien kohdalla valitettavasti ne eivät ole toteutuneet. Mutta ei riitä, että on hyvä raportti, tarvitaan myöskin toimia. Ja nyt se kysymys, mikä on oleellinen, millä tavalla tästä mennään eteenpäin niin, että tämä raportti ei jää vain hurskaaksi toivomukseksi tai erilaisiksi mielipiteiksi, vaan se alkaa myöskin toimimaan käytännössä niin, että me voimme nähdä, että romanien asema tulee huomattavasti parannumaan Euroopan unionin alueella. On erittäin tärkeää myöskin seuranta järjestää tälle raporttiin. Ehkä tarvitaan tämmöinen EU-tason romaniasian valtuutettu, joka raportoi ja seuraa sitä, että myöskin nämä toimet, mistä olemme päättäneet, tulevat käytännössä toimimaan, niin sitä kautta saadaan tämä asia asianmukaiseen kuntoon.